No niin, ja oikein hyvää joulupäivän iltaa ja tervetuloa taas kontenttikatsaukseen. Ja hei, tänään mä oon ollut oikein fiksu. Elikkä, koska no, joka päivä tulee nämä 8.30, niin meikällä on tehnyt ne etukäteen. Elikkä tossa kun kello 8 mä kävin ne tekemässä pelkästään, en kattonut muuten mitä kontenttia siellä on. Mutta joulun aikaan pitäisi tulla, ainakin tässä tämän Pokemon aikaan, pitäisi tulla joka päivä pelaaja SPC, joten mä nyt oletan, että kontenttia niin kuin muuten tulee. Mutta tosiaan, kuten nyt Winter Wildcardsin aikana, jotkut tykkää, jotkut ei. Mä veikkasin, että mulle tai isompi osa kyllä tykkää siitä, mutta hyvin pakettien avauspainotteisia nämä kontenttikatsaukset on, koska niin paljon pakettikontenttia tulee tässä näin aina joka iltaisin. Mutta täällä on 86X2, 81X11 ja sitten kolme kappaletta 83X10. Ja nämä kaksi pakettia tuli siitä, kun vedin sen Eurooppa, mikä ikinä SPS-lappu objektiivien loppuun asti. Mutta aloitetaan nyt saman tien 81X11 ja nyt toivotaan, että tulisi jotain spessulappuja tai jotain muuta kivaa. Ja täältä tulee McAllister näköjään. Ja mun mielestä McAllisterit oli kolme niin kuin niitä veljeksiä, jotka pelaa futista. Ja sieltä tuli sitten Virtsin 85, kun justissa sillä 86 laitan objektiiven tein, eli ihan kiva. Mutta joo, 86 Gagonen seuraavaksi. Spessulappua, come on. Niitä ei ole kyllä paljon näkynyt. Siellä tulee Manuel Neuer ja tupla volkautti taisi olla. Kyllä. Tulisiko sieltä joku 90 vaikka? Miten olisi? Sieltä tulee Bernardo Silva 88. 88 ja 87. En valita yhtään. Kaikki Fodri kyllä kelpaa. Kaksi ikonipikkejä kuitenkin tässä tehty. Ja siis tää on ihan älytöntä, kuinka helposti Fodri pystyy saamaan. Mä tein Havertzin kaksi ikonipikkiä niin kuin yhden illan aikana. Ja silti mulla on niin kuin se tilanne, että mulla on tällä hetkellä vielä klubissa Fodre yli, niin kuin mitä niin kuin niistä jäi. Plus sitten mulla on nyt näin 383x10 tässä näin, mistä tulee valmiiksi Fodrea. Elikkä ei ole kyllä kenelläkään mitään tekosyitä siitä, että ei pystyisi niin kuin mitään kalliita SPC:tä tekemään tässä pelissä. Ja hetki, mikä ihmeen lappu täältä tulee? Skiri, okei. Okay. Elikkä Winter Wildcardille ei näköjään ole mitään omaa animaatiota, mikä on hyvin hämmentävää, koska se näkyy kultalappuna. Mä olin hyvin hämmentynyt, että mikä ihmeen lappu sieltä tulee. Mutta 8-8-3 ja 1-8-8 Kimmichelle ja sitten tosiaan Skiri, joka, mä en tiedä, onko tämä uusi lappu, mä en saman tien muista, mutta kaikki statsit yli 80 plus 99 shootingi. Hyvin mielenkiintoinen kyllä ja oikeasti aika hyvännäköiset in-game statsit tällä kyllä on. Löytyy sitä Intercept plussaa ja kaikkea tämmöistä. Tän kyllä voisi vaihtopenkillä ainakin ottaa, jos ei muuta keksi. Ja tässä kohtaa mä kyllä tuonne Kimin joudun quicksellaamaan tosta. Otetaan sitten quicksellakoverista takaisin, jos niiksen tarvii, mutta lisää spessulappuja, hei please. Tilauksessa olisi, annappa meille. Sieltä tulee Riyad Mahrez. Olepas kuule nyt tuplavolkoitti, me ei pelkkää 86 haluttaisi täältä. Kyllähän sieltä joku muukin tulee. Voisi olla semmonen spesiaalilappukin, miten olisi? How about? Semmonen putellas. Hän on Joe Cancelo. Okei, okay, 286. Ei ehkä ihan optimaalisin. Mut hei, informi, niitä tarvitaan aina. Sieltä tuli Basha vielä. Tää tuli ensimmäinen kerta, kun mä saan tän kultalapun paketista. Mutta sitten vielä viimeinen 83X10. Anna sieltä nyt joku iso jytkypaukku. On oikein kunnon pamahdus. Toni Kroos. Ei, se on Ilkka Gundogani. Ja sen kanssa on sitten Kvisha Kvaraskhelia, joka on kyllä kadonnut kokonaan niin kuin maan päältä kaikista niin kuin keskusteluista, että on niin kuin ihan hävytön pelaaja. Se jotenkin silloin oli hälyttömän hyvä foorumi sen tietona ja mutta se sitten katosi. Damn, täällä on näköjään 87 plus campaign mix upgrade myöskin, eli 84 ja 86 squadin vaatii. Ja toikin käydään kohta tekemässä. Niin, ja tänään muuten saa adventtikalenterin täyteen, ja sieltäkin saa sen spessulappu pikin, eli tänään vitsi, tänään on pakettien avauskontentteja kyllä hälyttömästi. Hyvin paljon pääsee näköjään paketteja, ja voisin kyllä melkein nimetä nämä jo niin kuin pakettien avauskatsaukseksi, mutta nautitaan nyt siitä, että on kontenttia. Alessandro Del Piero Winter Wildcards ikoni ja pelaajakuva on kyllä upea, sillä on joku tuonne pipo päässä. Ei pitänyt laittaa pussia päähän, kun Del Piero löytyi pipo. Tietäjät tietää.
4 tähän skillit, 5 tähän weak foot, high medium, 8 pace, 91 shooting, 90 passing, 92 dribbling, pystyvää center forwardia, sitten kaikkea kämin lisäksi, shooting on todella jees, passing on todella jees, dribbling on todella jees, ehkä vähän kankeman puoleinen, physical saisi ehkä vähän pökempi olla, playstylessa löytyy finish shot, dead ball, long ball pass plus, first touch flare ja technical. Ja mä oon puhunut siitä huippu kämin hankinnasta. Onko tää tarpeeksi huippu kämä? Mä en tiedä. Mä annan teille nyt mahdollisuuden äänestää tai niin kun, sanoa meikäläiselle, että kannattaako mun nyt tehdä Del Piero Griezmannin tilalle, Infogum Griezmannin tilalle. Koska tää olisi ihan houkuttelevan näköinen. Kyllä, bronssi, hopea, 82, 84, 86, 87, 87, 88 ja hintaa ei näytä muuten olevan kauheasti. Damn, näyttää muuten oikeasti siis aika solidilta SBC:ltä, etten niin kuin sano saman tien. Todella hyvän näköinen. En veikkaan, että tää on saanut tosi paljon tykkäyksiä kyllä itsessään. 85 pikkiä löytyi sieltä, adventtikalenteri upgrade, ja tästä taisi sitten sen spessupikin saada, plus jonkun muun pakan. Ja näin, niin käästi siitä saatiin taas sitä lisää. Ja 81 plus double upgrade on tullut takaisin, mutta veikkaan taas, että näitäkään ei kovin paljon tule kenenkään tehtyä just sen takia, koska siellä on ne crafting upgradeit myöskin tehtävissä, joten nämä on ehkä vähän tyhjän kanssa tällä hetkellä. Tavallinen daily tradable upgrade, Christmas cheers, eli 50K-paketin saaja. Mitähän 50K-paketti vaatii? No ei paljon mitään, kyllä siis 75 overall rating squad ja 14 kemiä, eli ei siis vaadi käytännössä paljon mitään, näyttäisi olla vielä tradable, joten siitäkin pelkkää plussaa, ja okei, tänne on tullut myös Mario Balotelli SBC. 5 tähän skillit, 99 dribbling, high low, 4 tähän weak foot, ihan ok pace, ihan no aika heikko shooting, passing on vähän mitä on, dribbling kaikki statsit 99 paitsi balance 90 ja physical ihan ok, chip shot, power shot, flare, trickster ja quick step, siis damn. Tässä on pelin paras dribblaaja tällä hetkellä, koska Trickster Plussa pystyy tehdä kaikki mahdolliset skillit, mitä vaan olemassa on. Flare tekee kaikki mahdolliset fansit, kikat niin kuin, ja touchit. Ja siihen päälle Quickstep, mikä on vielä todella loistava, joten nyt on mielenkiintoinen. Damn, damn, damn. 83, 84, 84. Ja siis Balotelli niin semmoinen jalkapallolegenda, why always me? Tästä pitää kyllä syttyä. Tästä pitää kyllä antaa 10 pistettä ja papukaija melkein EA:lle kyllä ihan saman tien. Ja veikkaan, että tulee olemaan aika suosittu pelaaja, vaikka toikin aika tuommoinen gimmick-pelaaja on vähän kuin Podolskikin, mutta siis tämän takia mä tykkään tästä Pokemonista niin paljon. Ihan älytön. Mutta tässä välissä mä käyn tekemässä vielä sen campaign-paketin ja katson sitten vielä mitä muutama keksin, joten tää on hienoa aikaa. Ja näin, meillä on nyt sitten 1383 plus Rare Gold Players Pick ja sitten 1384 plus Road to Knockout Rail Players ja Centurions tai Trophy, hetkonen, TT, Trophy Titans, ei tässä ollut mitään Trophy Titans, se vielä. Mikä ihme oli TT? Mä en muista yhtään mikä Pokemon oli TT. Eihän Trophy Titans tässä ole ollut. Se eikö ollut viime pelin Pokemon? Ihan salettiin oli. No, 1383 plus. Alright! Mites LimaXD? Olisiko sulla jotain pelaajaa vaihtaa tähän? Mä veikkaan, että sä haluisit tätä ehkä enemmän kuin meikäläinen. Okei, kelpaa. Hyväksytä. Mitä? Okei. Onko tässä joku 5 tähän quick food, 4 tähän skillit? Nopea, hyvä shooting, heikko passing, aika heikko dribbling. Okei, mun täytyy kyllä nyt niinku myöntää, että mä nyt en kyllä ehkä ihan ymmärrä, että miksi tää on näin kallis. Mutta mä otan tän oikein mielellään. Täällä on aerial plus power header, ja mä just tein sen Havertzin, niin tällä mä voin pitää kyllä oikeesti aika paljon hauskaa. Damn.
Ja tota, tämä toinen, pokempi pikki sitten, niin otetaan se, ei oteta ihan niin kuin stat-reveal, mutta silleen, että mä en halua nähdä lappuja niin kuin silleen lävähtävän tuohon näytölle saman tien. Vai ihan laitan tuon mun päänäytön kiinni hetkeksi aikaa, niin nyt sen, mä en, silleen, että mä en itse näe, eli nyt meidän pitäisi olla kaikki. Eli nyt voidaan katsoa niin kuin yksi kerrallaan, mitä lappua sieltä tulee. Mun mielestä olisi kiva, että se olisi sellainen systeemi, että pystyy, niin kuin, että ne olisi niin kuin väärin päin laput siinä aluksi noissa pikeissä, ja sitten pystyisi niin yksi kerrallaan niin kääntämään niin kuin, silleen. Koska mun mielestä pikeissä, tämmöisiä isoissa pikeissä on vaan tylsää, että vaan niin lävähtää saman tien. Mutta anyways, katsotaan, tulisiko täältä vielä joku kova nosto. Ton jälkeen voi paljon pyytää. Joku sentturi on lappu. 90, tää on pop. Pop, ei kookki. Kyllä, eli hyvä Fordri ainakin. 90 kokonaisuus. Sitten on toinen Centurions, ja onks tää duplicate Bonmati? Onks tää duplicate pökkiä? Ei oo, eli tää ei oo Bonmati. Barcelonan pelaaja tää kuitenkin on. Pedri 89, okei. Okay. En usko, että mulla tulee käyttöön, mä en Pedris tykkää in-gamesta yleensä, mutta aika hyvä, hyvä, 90-89. Ja viimeinen on, tää oli se, eikö nää ollut niitä kehittyviä eSports-lappuja? Ja se on Gallagher 85, come on. Okei, okay, ei kovin kummonen. Toi, mutta Pedri tai Pop, kyllä musta tuntuu, että tuon Popin otan, koska Pedrille mulla ei pahemmin käyttö ole, mutta ihan niin kuin solid ilmaiset pikit, 91 ja 90, kyllähän toi oikeasti aika mukavasti kelpaa. Ja sitten meillä on vielä se campaign mix upgrade täällä näin, eli siis kontenttia, pakettikontenttia on aivan loputtomasti. Ja toivottavasti mä olen Electrumsi tuosta pois, ensiksi päiväjärjestyksestä pois. Sieltä tulee ruottalainen Gustafsson. Plus sitten nyt. 8 plus campaign mix paketti 1, Trailblazer Centurions, onko triple threat? Niin, se TT-hän oli triple threat. Eli tähän täältä mä toivoisin. Ei mulle tullut äkkiä mieleen. Ei mä voi tänään pyytää enää oikeastaan melkein yhtään mitään. Se on Mahrez jälleen kerran. Tää on jo toinen kerran, kun mä saan tän tästä samaisesta paketista. 87 ei kyllä mikään kovin kummonen valitettavasti, mutta mä en kyllä tosta kauhean paljon voi valitella. Mutta Footbin. Mä veikkaan, että tänään ollaan hyvin tykättyä kontenttia tänään. Elikkä Del Piero, 87% dislikea, what? Mä luulen, että taisi olla tosi tykätty, koska mun mielestä 600k tästä lapusta ei todellakaan mitenkään paha. What? Mä nyt oikein tajuu. Christmas Cheers, 2.8k maksaa 50k paketti, eli ei kovin kyllä, aika pienet chanssit jäädä siitä kyllä tappiolle. Tai oikeastaan matemaattisesti se on mahdotonta jäädä tappiolle. Sitten on Mario Balotelli, 90% tykkäyksiä, en ihmettele yhtään. Veikkaan, että tulee olla tosi suosittu. Ja muuten ei sitten mitään sen ihmeellisempiä SP:tä tossa, mutta uudet pelaat, kun katsotaan, niin näköjään tänään on tullut joku uusi mini-release taas. Elikkä nyt on tullut Kyle Walker, ei voi tässä tänään tullut, hetkonen. Tänään on tullut näitä lappuja vaikka kuinka paljon. Tänään on tullut Stoichkov, kivan näköinen. N-Kunku, voi olla hälyttävän kova. Mukiele löytyy, Hiego löytyy, Putrageno löytyy. Tää voi olla kans todella kova lappu. Alaba löytyy, Dokua löytyy. Eli nyt taas tuodaan näitä kaikkia evoluutiolappuja tänne uudestaan sitten. Rikelme, Striker, en usko, että ketään kiinnostaa. Kostic, hyvät statsit. 30 viikkuut edelleen. Kyle Walker CB-lappu, voi olla siis ihan hävyttömän ylivoimainen. Barnes, ihan kivan, itse asiassa tosi kivan näköinen, 87, 90, 87, 87 plus 88 physical siihen päälle. Sitten tämä Skiri, minkä meikäläinen sai, Oyarzabal ja Tapsoba 99 dribbling, toppari, alright. Chakaria 99 passing, CDM, ihan älyttömän hyvillä statsilla muutenkin, pelkästään 32k tässä kohtaa, niin kuin what? Ja sitten Castellanos, millä nyt ei kovin kummoiset statsit oo. Mutta katsotaan tämän päivän kontenttia sitten Balotelli ja Del Piero. Elikkä Balotelli ihan siis täysin kyllä gimmick-pelaaja, mutta tämä voi olla kyllä ihan älyttömän hyvä skillaajille. Ja siis 93 pace, 88 shooting,
99 dribbling, 5 tähän skilleillä ja kaikilla mahdollisilla dribblaus skilli playstyleilla, niin voi olla kyllä oikeasti tosi hävyttömän kova lappu, ja musta tuntuu, että tämänkin tekemään ihan vaan niinku testimielessä. Voi olla ihan älyttömän kova kyllä, vaikka niinku muuten statsit ei kyllä mitkään maailman kovin ihmeellisimmät ole, mutta joo, pakko se on kyllä testata silti. Sitten Del Piero, mä en kyllä itse näe, mikä syy tässä on, että tää on näin halpa, tai siis halpa disliketty siis. 90 lappu maksaa 150 tonnia näköjään, ja siihen verrattuna tällä on yksi lisää pacea, shootingia, dribblingia, physicalia plus 3 lisää passingia, 2 lisää defendingia. No okei, ei mikään maailman isoin boosti. Oliko täällä mitkä tähdet? Kummallakin oli 4-5. Okei, sen puolesta mä nyt ehkä tajuan, että ehkä vähän, mutta en mä silti sanoisi, että olisi mitenkään ylihintainen SPC. Mä sanoisin, että mun mielestä aika sopivasti hinnoitettu SPC, että mä kyllä siltikään tajun tätä dislikea määrää, mikä tässä on. Ja tälle heittää Camin paikalla, täällä on ihan hyvät noin longsuit valmiiksi ja muutenkin toi shooting on hyvä, niin ehkä enkin, saisi ton explosive juoksutyylin. 88 pace, 91 shooting, 95 passing, 95 dribbling, niin siihen päälle 5 tähän weak foot, 4 tähän skillit ja muutenkin näin hyvät all around statsit, niin en mä kyllä sinänsä näe, että tää mitenkään huono lappu olisi. Niin se on niin kuin, en tiedä minkä takia näin paljon dislikeä, ja onhan toi nyt hieno pelaajakuvakin. Mutta joo, siinä oli tämän päivän kontentti. Kommentoikaa alas, mitä te olette saaneet paketeista, mitä saitte pikeistä, mitä saitte ihan mistä tahansa. Ja eikä mulla tähän hetään mitään muuta kuin vielä kaiken hyvät joulupäivän joulun toivotukset. Ja kohta mennään uutta vuotta kohti ja tälleen näin. Mutta joo, eikä mulla mitään muuta. Hyvin paljon kiitos katsomisesta ja niille, jotka ei vielä paketteja avannut, niin hyvin paljon teille onnea siitä. Siis onnea niihin paketteihin ja saakeli. Mä en tiedä, miten aina mogaan näissä, mutta joo, nyt oikeasti kiitos katsomisesta hyvin paljon ja mennään kyllä taas uutta kontenttia, eli heti huomenna. Kiitos katsomisesta ja hei.